tosiaan tänään olisi testissä tällainen Madrockin energiajuoma. Kaavetaan siitä vähän laseihin. Joo. Oho, vähän kiehahtaa. Joo. Noin Madrock energiajuomat. Joo. Noniin. Ja hyvin kuohuu. Mennään Madrockia laseessa. Maistellaan. Juu, kippis. Kippis vaan Madrockia. Jaha. Semmonen. Ja hyvä. Joo, semmonen hyvänoinen. Hyvä energian maku tässä on. Niin kaikkea tällaista. Maistetaan vielä vähän. Joo. Joo. Arvosanaks mä antaisin kyllä ihan 5/5, että Joo. Vaikka. vaikka ihan 5/5. Joo. Vielä. Ihan hyvä. Ja onhan tosta panttiikin ihan 15. Että ihan hyvin sit saisit rahaa. Ja madrock.comin. Käykääs katsomassa. Tosiaan ihan hyvä näin 5/5 energiajuoma. Krokodiilin pää siinä. Niin. Hyvä. Saatana, nyt on perkele. Ja hyvin kaatuu. Perkele pöydällä. Oho, sehän loppu. Voi saatana. Vittu, pääs näin tosiaan käymään. Näin. Mutta täytyy tosiaan muistaa, ettei kannasta näin pöydille läikytellä. Koska sitten siinä on aikamoinen siivu. Joo. Joo. Mutta ja hyvin juuttuu kurkkuun. 5/5. Joo, vaikka. 5/5 ja nyt mä alan siivoa. Joo. Madrock kiehua hyvin ja 5/5. Oh, no niin, heippa. Heippa!